Joo, tässä sitä matkustellaan Anderssonin Golden Dragonilla. Ne ovat kyllä ihan tosi hyviä busseja nämä Golden Dragonit. Nämä Anderssonin Golden Dragonit. Ne ovat kyllä ihan helvetin hyviä busseja, kun näissä on niin hyvä ääni. Kuunnelkaa. Kyllä tässä on muuten tosi hyvä ääni tästä Anderssonin Golden Dragoneissa. Mä jopa tunnen yhden Anderssonin kuljettajan, joka ajaa näitä Golden Dragoneita, mutta mä en viitti kertoa sen nimeä teille. Nää Golden Dragonit on hyviä busseja, kun näissä on niin hyvä ääni. Nää Kilise ja ZF-automaatti kuulostaa hyvältä näissä Golden Dragoneissa. Mä kyllä annan näille Golden Dragoneille arvosanaksi 5/5, koska ne ovat tosi hyviä busseja. Nämä Anderssonin Golden Dragonit. Mä oon nyt matkalla Hesaan tonne Kamppiin. Se on hienoinen stop-merkki näistä Golden Dragoneista. Ja hieno ääni vielä, sekin vielä. ZF-automaatti kuulostaa hyvältä näistä Anderssonin Golden Dragoneista. Nämä ovat entisiä Western-linjan busseja, mutta sitten kun Western-linja meni konkurssiin, niin näissä tuli Anderssonin busseja. Näissä on kyllä ihan tosi mukavat penkit, taas hienoa kangasta. Hienot penkit näissä Golden Dragoneissa. 5/5 ääni. Tosi hyviä, ihan helvetin hyviä busseja. Ihan vitun hyviä nämä Golden Dragonit. Ihan helvetin hyviä, 5/5 näille Golden Dragonille. Näitä nämä Anderssonin bussit ovat hienoja. Näitähän liikkuu tällä hetkellä vain linjalla 109, mutta syksyllä Andersson tulee liikenemään Vantaan linjoille 44-46, sitten siirtyy niille linjoille. 5/5 tälle bussin äänellekin. Muuten hieno keli myös ulkona. Nyt ovet avautuivat. Hieno oviääni näistä Golden Dragonista kyllä. Kyllä näin on vittu. Tää on ihan vitun hyviä busseja nää Golden Dragonit. Kyllä Anderssonin Golden Dragonissa on tunnelmaa. Golden Dragonissa on tunnelmaa. Se on totta. Kyllä näissä on tunnelmaa näissä Golden Dragonissa, saatana. Kyllä. Ihan oikeesti. Kyllä. Kyllä näin on vittu. Terveisiä Tammurille, joka on alkanut tykkäämään uusista busseista. Mä oon puhunut välillä sen kanssa puhelimessa, kun mulla on hänen numeronsa. Tosi hyviä busseja nää Golden Dragonit. 5/5. Näihin kuviin ja näihin Golden Dragonimaiseen tunnelmiin täältä tähän.